No niin, tervetuloa taas vaan kaikille. Mun nimi on Joni, tai Arkista ihan, miksi haluat kutsua vaikka paskanaamaksi. Mulla on tässä nyt tällainen ihan uusi pelikokoelma, mistä mä teen videoita. Tän nimi on Rare Replay. Ja tässä on Rare-nimisen kehittäjän pelejä vuodelta 1983 aina tonne vuoteen. Itse kun näitä paljon. 2008. Aina olisikin voinut näinkin selata. Mut joo, näitä on hemmetisti näitä pelejä. Mä ajattelin, että mä teen jokaisesta pelistä yhden videon. Katsotaan, mitä te tykkäätte. Mut tutustutaan tosiaan vähän tämmösen kehittäjän historiaan. Tälleen. Nää on tehnyt Nintendolle todella kivoja pelejä. Näin, lähdetään tästä. Pelin nimi on Jetpack 1983. Ei ole mitään tietoa tästä pelistä. Okei, on mä tän joskus nähnyt. Itseasiassa mä oon varmaan pelannutkin tätä joskus. Lähdetään katsoa, minkälainen tää on. Ai, tästä piti painaa A. Noni. Layer 1. No kiitos, sain heti sain saavutuksen. Play the game for the first time. Okei, mä en tunne saavuttaneen kauheasti mitään. Okei, se alkoi heti. Apua, mä kuolin heti. Ai jaa, mä kuulin taas. Okei, eli hirveän nopea tempone ainakin. Mitä mun pitää tehdä? Mun pitää koota tää raketti. Oon mä tätä joskus pelannut. Mä kuolen ihan hullu vauhtia vaan. Toi pitää laittaa tohon. Sitten otetaan tosta piippu. Noin. Mitäs mä nyt teen? Mä voin ampua myöskin tässä. Ai mun pitää bensaa hakea. Hei, bensaa saattaa, mä jätän meistä paljon. Hei, cheek! Sekin paha bensa. Hei! Nyt mun pitää kerätä niinku tuo alus täyteen bensaa. Mä sanoin, että ei oo ihan hirveän helppo. Jos näitä ampuisi enemmän, niin sitten olisi ehkä vähän helpompi. Katsotaas, monta siihen? Pitääkö siihen 5 nyt noita yhteensä sitten? Hankkia. Ei tää nyt niin vaikea olekaan, kun vähän. No, eihän se nyt niin vaikea ollutkaan. Pakko mun on päästä tää ensimmäinen kenttä. Ainakin. Jos mä vaan ammun koko ajan. Ei kai tässä mitään panoksiakaan oo kuitenkaan. Niin. Näköjään on niinku vähän kestävämpiä välillä noin ja vähän kestämättömämpiä. Pahus mä kuolin. Tää on jotenkin kauhean liukuva. Aina välillä. Se mua pelottaa mennä noille reunoille. Niin. Mä voin itse asiassa vissiin käydä vaan pudottaa noi fuelit aina tonne. Aha. Joo, ne putoo näköjään suoraan tolleen. No niin, nyt mä taisin löytää sen kunnon touchin tähän. Eihän tuolta tuu tuolta ylhäältä ollenkaan näitä meteoriitteja. Yes. Pisteitä tulee, että vaan minua. No tämähän nyt menee helposti. Oli helpommin kuin aikaisemmin. Tää, en mä uskalla mennä tonne, alkaa heti kuitenkin tulee fuelia. Ei se fuelia, kun meteoriitteja. Mitä noi on? Onko noi edes meteoriitteja? Nyt se on varmaan lähtövalmis. Sitten mun pitäis kai mennä siihen. Joo, hienosti. Mene. Kylläpä hitaasti nousee. Okei. Ihan samannäköinen kenttä. Katsotaan. Nyt meillä on raketti ehjä. Nyt mun pitää kertaa vaan fuelia. Paitsi että täällä on nyt sitten näköjään ihan ihmeellisiä vihollisia. Mä pidän vaan A-nappia pohjassa, eli Xboxilla A on tässä alhaalla. Eli pleikkarin X käytännössä.
Tämä on siis Xbox Onein yksin oikeuskokoelma. En mä tiedä, onko tämä yksin oikeus edes. Kai tämä on. Mutta tällä hetkellä ei ainakaan ole Xbox Oneille saatavilla. Eiköhän tämä ole yksin oikeus, mä luulisin. Microsoft osti silloin Rareen tosiaan ja... Hui! Ja joo. Itse asiassa Rare on kehittänyt muistaakseni Donkey Kongit myöskin, mutta Nintendo osti sitten minne oikeudet, niin he eivät saaneet sitten tähän pakettiin sitä Donkey Kongia messiin. Nyt mä pääsisin taas tuolla niin kuin lentämään. Ei tämä nyt niin hirveän vaikea loppujen lopuksi olekaan, että on kyllä ihan jäätävä hidas tuo raketti. Herran jestas. Ja taas on samannäköinen kenttä. Uhuh. No mitäs nyt? Ui, nyt tulee ihan erilaisia taas. Tuntuu, että näissä on oikeastaan mitä eroa. Tää nyt vähän liikerata aina muuttuu, mutta... Alku oli kyllä tosi hektinen, kun tää ei yhtään kertonut nappuloita. Mut siis... D-padilla mä tätä ohjaan, eli tällä ristiohjaimella, ja ylöspäin painan, niin se lentää ylöspäin, ja sitten ohjaa näillä muilla. Ja ala ampuu, eikä tässä muuta tarvikka sitten. Itse asiassa tää pysähtyy ilmaan, jos painaa Y:tä. Ai ai ai! Voi olla hyödyllinen ehkä jossain tilanteessa. Mä menen vaan tänne. Mä oon vaan tässä nyt. Yes. Tää on vähän surullista, että nämä kaikki kentät on ihan samannäköisiä. Toisaalta, jos tää on tullut 8.3, niin ei tää nyt ihan kauhean monimutkainen peli voi tietenkään olla. Oi vitsi, kun haukuttaa vähän. Katsotaas, onks tässä? Aha. Alkaakohan nää milloin ampumaan nää ötökkäät? Ötökkäät meikäläistä. Ui. Nää on jonkinlaisia hävittäjiä tai jotain. Vai ne on nyytä pohjassa? Okei, eiköhän tää peli on nähty. Mä veikkaisin. Mennään pidemmittä puheitta seuraavan jaksoon, jossa peli on joku aivan muu. Saatoitte tuosta äsken jo nähdä, mutta... Hei hei ja nähdään taas. Mitä mä huidun käsillä täällä, kun ette tää näe edes mitään. Kiitos!